Voi vittu. Mone menee kallaan keskelle päivää. Sit siellä joku huutelee sieltä. No. Ei! Tuleeko kalaa? No hyvä! Ei mullakaan. Ja sitten joku... Onko teillä syöttävää? Mulla olisi tossa härnäkkeitä. Miten minä ammun? Ei. Moab. Minä olen pelannut tätä varmaan vuotta. Aina noin. Kerro valla, että oli vaikka mä... Hankin nuke siinä vittu. Kaikki kalat. Niin kato. Onko tää veipaa tätä pappaa? Hole. Piilekki pois. Get in hole! Hole in Now! Hole in one! Siis millaisia ne nami panukkaat oli? Mä saattanut syödä niitä joskus. Panokkaita ihan vitun hyviä. Niinpä. No siis millainen se paketti oli? Semmoinen sininen Siis, tai vihreä. et sä on maistanut, jos sä olisit maistanut, sä kyllä muistaisit, että se mauvi. Niinpä. Sitä on aika kauan, jos mä maistan. Siis se on vittu oikeesti, siis ei mitään. Jos jollain olisi Google joku jäänyt homehtumaan, jos jollain olisi homehtumaan jäänyt kaappiin, niin mä syöisin vieläkin. Mitä? Se on niin hyvä oikeesti. Niin.